Nyt meillä on täällä luonnonvalokuvien talvipäivillä Henrik Tanabe ja kertomassa vähän sen Olympuksen puolelta, että hän on Olympukselta. Niin, mitä siellä haluaisit meille kertoa? Oikeastaan sitä, että sen verran meillä on tullut uutta viime vuoteen verrattuna, niin toi MX Mark 2 sai just tämmöisen uuden tuoreen firmispäivityksen, joka toi varsinkin tälle porukalle niin uutta ProCatcher-puolelle. Paljon saatiin kommenttia, että voisi olla pienempää tarkennuspistettä, että se hoidettiin. Eli tämä on vaan semmoinen hyvä esimerkki siitä, että me tykätään kuunnella käyttäjien mielipiteitä, että mitä kameroita voidaan parantaa. Ja silloin kun se on mahdollista sit suorittaa ohjelmistopäivityksen, niin se toki mielellään myös tehdään. Eli tämmöinen pieni osoitus siitä, että kuuntelemme teitä siinä mielessä, että miten kameroita halutaan kehittää edelleen. Ja hyvä puoli siinä on, että uudesta rungosta tulee periaatteessa uusi kamera. Joo, siis se mikä niin sanotaan, että omalla kohdalla yllätti positiivisesti, kuinka hyvä tämä päivitys oli. Kyllä. Just niin nämä tarkennuspisteet ja sitten se ProCapturen bufferi 14-35, niin se on mun mielestä aika hurja parannus. Kyllä. Nyt tietysti tilanteessa, silloin sä voit olla oikeasti myöhässä sen kuvaamisen kanssa. Varsin sulle, Juha, sehän on merkityksellistä, kun sä kuvat lätkään. Niin. Tämmöisten ruutujen olemassaolo ja puskurin suureneminen on huikea suuri etu sulle. On. Ja se mitä eilen testattiin tuossa noin yhdessä workshopissa, oli just se, että kun ottaa sen huomioon ja sitten mitä tuossa on muuten puskuria ja kun on nopea kortti, niin käytännössä pystyy 11 sekuntia kuvaamaan putkeen 18 freimiä sekunnissa. Eli se 35 kuvaa ennen liipasimella alkossa oli, voi sanoa, 2 sekuntia, sen jälkeen voit vielä 9 sekuntia pitää liipasinta, niin sä et missaa niitä hetkiä. Kyllä. Luontokuvauksen ohessa tämmöinen urheilukuvaus on toinen, mikä ehdottomasti hyötyy tuosta ominaisuudesta. Ja toi pitää itse asiassa kokea itse ennen kuin sen ymmärtää, millainen etu se on. Kyllä. Sen takia meillä on esimerkiksi tarjolla tämmöisiä kuvausreppuja, missä on koko kalusto tämmöisille harkitsijoille testattavissa, että se me ollaan tässä vuodessa otettu käyttöön, että Suomessa on 7 reppua, mitä voi lainata sitten testailla eri tarpeisiin. Ja voin sanoa, että vuosi sitten minä sain tämmöisen repun testiin ja sen jälkeen kävi niin, että kalussa vaihtui Olympukseen. Kyllä. Mut toisaalta siis täytyy muistaa se, että moni vaihtaa merkkiä, niin se on ihan ymmärrettävä, että halutaan testata sitä pikkusen, vaikka viikonlopyyli tai vastaavaa, niin se kaupassa hypistely ei monesti riitä, niin sen takia me tultiin tämmöinen palvelu tarjolle. Joo, siis sanotaan se, että toi oli ensimmäinen, mitä mä huomasin. Mä en ollut muilla merkillä, mä en tiedä, onko nykyään sitä, mutta toi loistopalvelu siinä, että oikeasti sehän kertoo siitä, että Olympus luottaa omiin tuotteisiinsa. Ja se tarkoittaa sitä, että testatkaa ja ostakaa sen jälkeen, kun tiedät, että miten se toimii. Kyllä, juuri. Toinen kiva juttu tässä on vuoden sisään tapahtunut toi meidän 1.2-valovoimaisten optiikoiden sarja on nyt täysi. Eli siellä on nyt 17mm, 25, 12, 45, 12 tullut markkinoille ja nämä on kyllä saanut huikean hyvän vastaanoton. Eli se, missä me ollaan mietitty, että mitä optiikkaa tuodaan seuraavaksi, niin ollaan iloisesti huomattu, että ollaan siinä pisteessä, että tietylle polttoväleille tuodaan vain valovoimaisempia versioita. Joo. Edelleen toki kuunnellaan sitten, että mikä on sitten se seuraava optiikkatuote kuluttajilta. Yksi mikä oli tuossa eilen tuli puheeksi oli se, että kun Olympuksella oli se 300mm, niin sinne päähän joku zoomi. Mä en tiedä, onko se suunnitteilla vai ei, mutta se voisi olla yksi niin kuin tavallaan tosta 40-150 seuraava zoomi. Se olisi sanotaan, että tämmöinen henkilökohtainen toivo ainakin, että siitä olisi paljon hyötyä. Joo. Tämmöiset tapahtumat, kuten SLVn talvipäivät ja kuvakameramessut on oivallisia paikkoja antaa meille kommentteja, että me voidaan sitten laittaa niitä eteenpäin tuonne tuotekehityspuolelle. Että meidän tuotekehitys kuuntelee kyllä hyvin pitkällä niitä kommentteja, mitä käyttäjät meille lähettää. Ja monesti niistä sitten tehdään ihan oikeasti tämmöinen suunnitelma, että tuotantosuunnitelma tai vastaava. Kyllä. Koskee se sitten niin kuin firmware päivitysten suhteen tehtäviä toiveita tai optiikkaa valikoimaan tehtäviä niin kuin toiveita, niin kyllä me kuuntelemme. Mulle itsellä on ollut tätä 1.2 sarjaa niin sanotusti, mutta mitä tänään on päässyt kokeilemaan, niin kyllä ne vaan piirtää ihanasti, voisi sanoa näin. Se on ihan huikea. Sitten täytyy muistaa, että ne on myös täydellä alkua terävä.
käyttäviä. Eli tota, niin. 1.2 on käyttökelpoinen 1.2, eli siellä ei tehdä kompromissia sit sen suhteen, että tarvitsee simmentää aukkoa tai vähän ylikin, koska tota, silloinhan sen valvoman idea puoliksi menee. Ja kyllä, tota, kyllä. Voimme vakuuttaa, että toi kuvanlaatu täydellä aukolla myös primmaa. Joo, ja se mikä on kuitenkin niinku, tässä kun on pienempi kenno, kun puhutaan full framein verrattuna, niin se, että kun nämä on tehty tolle kameralle, tolle kennokoolle, niin mitä mä ymmärsin, niin nämä on niinku optimoitu nimenomaan sille kennokoolle. Kyllä. Eli se piirtää niinku kulmasta kulmaan, joo, joka paikka on terävä. Menee ehkä hieman tekniseksi, mutta silloin kun tätä E-sarjaa tai yleensä Micro Four Thirdsia alettiin tehdä, niin lähtökohta oli just se, että ei oteta historiasta sitä taakkaa. Ja optikat voitiin valmistaa niin sanotusti telesentriseen. Telesentrisiksi, niin se valon kulkusuunta optiikan läpi kennolle on kohti suoraa, lähes kohti suoraa, niin laidasta laitaa, joka mahdollistaa sen, että se kuvalaatu on myös hyvää reunasta reunaan. Kyllä. Joo, ja se, että mitä tosiaan itse tänään testasi näitä, noita kahta putkea, tuossa pitää tuo 17 millinen vielä kokeilla, mutta tota, niin, se mikä oli niin kuin, sille 1.2 aukolla, niin se oli kyllä niin kuin, siitä tuli hieno se bokeh ja kyllä näin, että se tekee niin kuin piirtää ja se on terävä sinne, minne sä haluat. Kyllä. Kumpi oli sun suosikki, 2.5 vai 4.5? Sanotaan, että mä vähän taistelin sen kanssa. Siis niin omaan käyttöön todennäköisesti 2.5 tulee olemaan parempi. Mutta tota, niin kyllä tuo 4.5 kun tuossa kokeilin ja sitten kun se on kuitenkin, sehän 4.5 vastaa full frameissa niin 90 miljoonaa. Niin sillähän sä saat niin tosi makeita potretteja ja tämmösiä. Et se riippuu, että mitä kuvaa. Jos mä saisin päättää, mä ottaisin nämä kaikki. Kyllä. Monillahan on semmoinen ajatus, että on niin sanottu taistelupari, eli 4.5, sen lisäksi joko 17 miljoonaa tai 2.5. Eli joo, on olemassa se kaksi koulukuntaa. Että monessa joo, se menee siihen, että tosiaan 4.5 lisäksi jompi kumpi noissa tota, 17 tai 2.5 on sitten se kaveri sille. Joo. Sanotaan, että mulla jäisi todennäköisesti 17 pois. Kyllä. Omassa kohdassa, koska se, että onhan siinä ero 17 ja 25, mutta kuitenkin se 25 olisi aika passeli, koska se on se perinteinen 50, kyllä, niin sanotusti. Kyllä. Se, mistä mä positiivisesti yllätyin, en ole koneelle lyönyt, mutta mä zoomasin tuossa kameralla niitä sen verran kuitenkin reilusti. Se 1.2 aukolla, niin se on ihan uskomattoman terävä. Kyllä. Mun mielestä. Ja sama on ollut, niin kuin tässä on mun ehdoton suosikkilinssi on tämä 40-150, mitä mä käytän kaikkein eniten. Tää onhan sekin, kun se toimii sillä 2.8 aukolla, että sitä ei tarvii niinku himmentää. Juuri näin. Sen takia, että sä saat terävämpiä kuvia. Kyllä. Jos sä haluat vaan lyhyemmän syväterävyyden. Ja no, sä oot nyt vuoden kuvannut sitten, ja onks Mark 2, että miten on mennyt? Olisin vähän totuttelua, että niin kuin eilen oli puhetta, niin oikeastaan se, missä pitää antaa periksi, niin kuin esimerkiksi aikaisemmin oli täyskenno, niin siinä iso herkkyydessä. Mutta sitten taas on niin kuin näitä muita etuja, että tavallaan se, että kiekkoa kuvautessa esimerkiksi just se syväterävyys, kun sä haluat semmoisen tietyn, niin sä pystyt käyttämään sitä 2.8, siitä tulee riittävästi syväterävyyttä ja se on terävä siinä, niin se kompensoi sitä, sun ei tarvi niin isoja heittää, jos sä kuvaisit aikaisemmin 4 aukolla. Niin se helpottaa taas siinä. Suurin juttu on se Pro Capture mun käytössä kuitenkin. Joo. Et kuvanlaatu riittää minulle ja noi linssit on aivan loistavia. Pro Capture on kyllä yksi osoitus siitä, että minkälaisia uusia ominaisuuksia voisi tarjota kuvaajille, mikä olisi aivan uniikki, mikä oikeasti aidosti helpottaisi kuvaamista. Niin tämä on yksi hyvä esimerkki siitä. Se luo jonkun verran enemmän rentoutta siihen, että, tai varmuutta siitä, että se oikea kuva saadaan talteen. Kyllä. Kun aikaisemmin on ehkä pikkusen joutunut enemmän stressaamaan, että tuliko se tilanne napattua vai ei. Niin kyllä. Se on tuolla ominaisuudella hoidettu pois. Siis se, mitä se on nyt, kun oppinut sille kuvaamaan just Pro Capsurella, niin se tekee sen, että se tota niitä turhia hetkiä. Kyllä. Et aikaisemmin se oli silleen, että jos seurasit jotain kiekkoilijaa, että se on kaatumassa. Nyt se varmaan kaatuu, niin saatat varmuuden vuoksi sarjaa, no ei mitään tapahtunutkaan. Taas uusi. Niin nythän sä voit ottaa sen, että silloin kun se on kaatunut, niin paina liipasimen pohjaa ja sulla on kaikki siitä välistä. Kyllä. Se on kaatumassa ja kaatunut. Sä oot hyödyntänyt tuota Pro Capture oikeasti silleen, mitä se kuului hyödyntää. Että sillä nimenomaan myös jätetään ottamatta kuvia, mitä ei tarvitse varmuuden vuoksi ottaa. Sitä mä oon ihmetellyt, että muut valmistajat ei oo tajunnut. Kyllä. Eikä ole edelleenkään, vaikka nyt se on teillä. Joo.
tässä, niin edelleenkään kukaan muu ei tee sitä. Kyllä. Nyt kun oltaan toista kertaa tai toista vuotta peräkkäin niin tässä selvien talvipäivillä, niin kyllä tässä huomaa, että tuotteen ominaisuudet ja kohderyhmä kohtaa tosi hyvin. Ja se, mitä tässä on niin kuin vuoden aikana saatu lisää asiakkaita ja lisää käyttäjiä, niin on ollut ilo huomata oikeasti, että tuote, mikä lunastaa luontokuvaajien tarpeet, niin semmoinen on olemassa ja siitä tykätään ja sen idea ymmärretään niin kuin A:sta Ö:hön. Niin se on ollut ehkä tämän menneen vuoden parhaita asioita meille, että jatkamme samalla polulla edelleen. Ja silloin kun esimerkiksi tuli tämä Micro Four Thirds, niin silloinhan oli vähän moni ihmetteli, että miksi se tehtiin tai tälleen, ja moni ei uskonut siihen. Mutta mä veikkaan, että nyt on vähän eri ääni kellossa monessa suunnassa. Tämä on tasapainoisin kokonaisuus, kun mietitään kennokokoa, optikoiden kokoa, piirtoympärön kokoa, painoa ja suorituskykyä, niin näemme kyllä, että tämä on se optimaalisin. Joo. Ja missä tahansa, missä vaihtaa järjestelmä, on se sitten PC:stä Maciin tai puhelimen versiosta toiseen, niin aina on se oma oppimiskäyrä. Se kestää sen tietyn ajan, mutta sen jälkeen se on sitten alta pois. Joo. Ja niin kuin tämä sitten tarjosi taas semmoisia niin kuin ihan uusia juttuja verrattuna esimerkiksi siihen Sonyin, mikä mulla oli. Niin kuin just siinä paljon puhuttu ProCapture. Joo. Tämmöset, niin siinä on niin monta juttua. Joo. Et se mitä me kuullaan paljon on se kuvaamisen ilon palautuminen. Et se on tosi usein mainittu näissä keskusteluissa, kun juttelee ihmisten kanssa, että se tavallaan se kadonnut kuvauksen into on tullut takaisin, koska on niin paljon uutta, mitä voi mielessään toteuttaa niin kuin kuvien muodossa. Et se on niin kuin mahdollista sitten tavallaan ottaa uusi alku. Joo. Koska tekniikka mahdollistaa uusia asioita ja keveys mahdollistaa uusia asioita, niin se tuo sitä uutta intoa. Joo, ja sille jos ajattelee siihen niin kuin esimerkiksi mun kuvaukseen vertaan niin kuin näitä full frameja ja normaali se vakioputki, mikä sielläkin on yleensä käytetty 70-200 putki, niin tämä kun vastaa siinä samassa niin 80-300, niin se on yllättävän iso merkitys sillä 100 millillä esimerkiksi mun kuvauksessa. Ja silloin sä pystyt sillä 28-aukolla kuvaamaan sen 300 milliä asti. Kyllä. Se mikä on, jos miettii niin kuin tästä koosta, niin jos ajattelee, että toi painaa puolet siitä, mitä se 70-200, niin onhan se niin kuin iso juttu, kun sä käytät sitä pitkipäivää. Kyllä. Mobiilia kuvaamista. Joo, nimenomaan. Ja se yksi, mikä oli tuossa, tuli puheeksi esimerkiksi verrattuna, voin sanoa Sonyin, niin siinäkin on se kosketusnäyttö nytten. Mutta siinä on se, että käytännössä se aloittaa sen tarkennuksen siitä, kun sä kosketat sitä näyttöä, niin siihen kohtaan tai tekee se tarkennuksen. Mutta kun tää ottaa kuvia sillä, että sä napautat siinä, niin kuin esimerkiksi mä teen, jos kuvaa vaikka lapsia, mun saattaa olla kamera tässä näin, mä vaan napautan tossa kohtaa ja se nappaa sen kuvan. Kyllä, just niin. Samalla kun sä kosketat sitä näyttöä. Kyllä. Tarkentaa ja napsa. Niin. Sä hyödyt hyvin noin. Mä oon opetellut tätä. Siis sanotaan, että se minkä tää on tehty. Teki toki Sonykin, mutta sama tämä niin on joutunut lukemaan manuaaleja ja joutunut niin kuin edelleenkin, siis vaikka nyt on vuoden käyttänyt, niin edelleen joutuu sieltä valikosta katsoa, että miten tämä meni tai tämä meni. Puhuttiin eilen se seurannan, kun se on siitä plus kakkosesta miinus kakkoseen. Kyllä. Se oli ennen, oliko se tiukka ja löysä vai mikä kyllä se oli. Se. Niin, nyt siellä on sen kuuluisa. Niin, nyt siellä on paremmat kommentit. Kyllä, kiitos Jarille, että Peltomäen Jari hoiti tämän kommentin hyvä loppuun saakka. Haluatko siihen jotain muuta sanoa? Oliko sitä tässä, että kiitos Juha, että pyysit haastatteluun ja olet tykännyt kamerasta ja on ilo ollut seurata sunkin kuvaushommia tässä vuoden ajan uudella lopuksella. Kyllä, kiitoksia. Ja innolla odotetaan, mutta se, että niinku, nämä olisi aika kiva putki. Joulupukille terveys. Juuri näin. Nyt on vaan niin hyvä tarjous niin kuin huomiseen asti ja se vaan loppuu silloin. Kyllä, joo. Nämä on tiukkoja paikkoja. No niin. No mutta hei, kiitoksia. Kiitos.